Mulla on yksi opettaja, joka menee ylitse kaikkien muiden opettajien, koska hänestä tuli mulle jotenkin semmoinen niin kuin henkireikä ja ihminen, joka kuunteli ja ymmärsi. Mä olin silloin 14, kun hänestä tuli mun opettaja ja hän jotenkin niin kuin näki mut. Mä olin aika sulkeutunut ja mä kirjoitin äidinkielen aineita, jotka oli varmasti aika ufon kuulosia. Ja niissä mentiin niin kuin henkimaailman ja sitten niin kuin tämmöisen skifimaailman niin kuin hengessä olevissa tarinoissa eteenpäin. Ja niissä oli aina hyvin hämmentävä loppu. Ne oli aina semmoisia jatkokertomuksia, että sitten ne jatkuvaa eteenpäin. Ja tämä opettaja jotenkin tajusi, että ehkä toi tyttö ei voi ihan hyvin. Että minkä takia se näin niin kuin vahvan mielikuvituksen kautta pyrkii jäsentelemään elämää, koska siitähän siinä oli kysymys. Mä yritin jotenkin löytää selvyyden siihen, miten tämä maailma rakentuu. Ja hän otti mut kerran sitten tämmöisen aineiden palautuksen jälkeen ja sanoi, että kuule, että sä tosi lahjakas. Että sulla on aika paljon kirjoitusvirheitä, mutta että näissä on jotain todella upeeta. Että haluaisinko mä kirjoittaa hänelle enemmän, ikään kuin sen koulutyön ulkopuolella. Että ne on hänen mielestään niin mielenkiintoisia. Ja mulle syttyi silloin kipinä kirjoittaa myöskin päiväkirjaa. Eli hän ikään kuin hän ohjasi mua kirjoittamaan. Mä olin kirjastoissa kasvanut, mä luin tosi paljon kirjoja, mutta mä en ollut ajatellut, että kirjoittaa voisi itse myöskin. Ja hän antoi siihen mulle kipinän. Ja mä sitten hänelle näitä aineita kiikuttelin ja hän aina niitä hurjasti kehu. Ja siinä oli iso ero myöskin siihen, koska mä muistan ala-asteen opettajan, joka äidinkielen tunneilla, hänen tämmöinen iso johtava ajatuksensa oli, että mitä lujemmin hän huutaa jonkun asian, niin sitä paremmin se jää mieleen. Ja yksi tämmöinen asia, joka mulla on jäänyt mieleen sieltä hänen tunniltaan oli, että vesi tippuu, kaikki muu putoaa. Ja tänäkin päivänä mä oon tosi tarkka, että tavarat ei tipu, ihmiset ei tipu. Ainoastaan vesi tippuu, kaikki muu putoaa. Ja tämä äidinkielen opettaja Eija-Liisa Kunnas oli täysin erilainen. Hän ei ollut niin kiinnostunut näistä pilkuista ja niin kuin sanojen semantiikasta sinänsä, vaan hän halusi, että sanoja käytetään mielenkiintoisella tavalla ja yhdistellään niin, että ne alkaa kutkuttaa sitten myöskin lukijan hermoa. Ja siitä eteenpäin mä oon aina jollain tavalla niin kuin purkanut itseäni kirjoittamalla, ja se on ehkä suuri lahja, minkä mä oon yksittäiseltä ihmiseltä saanut.